hyvää lauantaiehtoita kaikille. Ja semmoinen kysymys, mulla on tässä uusi idea, minkälaista sisältöä mä voisin myöskin tuottaa tämän mun kanavalle, on tämä, että ruoan historiaa mä voisin käsitellä, eli mistä mikin ruokalaji on tullut. Mulla olisi tässä alkuunnollisessa esimerkiksi noin kastikkeet, että miten ne on kehitetty, mistä ne on tullut, kuka ne on kehittynyt, minä vuonna, mistä maasta ja näin poispäin. Laittakaa sinne kommenttikenttään vaikka, että olisitteko kiinnostuneita tämmöisestä sisällöstä, että mä alkaisin tekemään. Mulla olisi materiaalia todella, todella paljon. Tästä olisi tosi pitkä sarja. Ja se olisi tosi mielenkiintoista. Mulla itse on aina kiinnostunut historia. Ja varsinkin nyt tämä ruokahistoria on tosi yllättäviä juttuja, löytyy sieltäkin. Mä tänään olen tässä koko päivän melkein lukenut tuossa noin, niin mä sain sitten tämmöisen aha-elämyksen, että jos mä tekisin tästä YouTube-videoita, semmoisia lyhyitä videopätkiä, missä mä kertoisin tästä historiasta, ainakin niillä tiedoilla, mitä mulla on, mitä mä löydän netistä, ja näin poispäin, että 100% ei pysty sanomaan, että ne on niinku aukottomasti, että ne on näin. Mutta niinhän toi historia yleensä aina on, että sitä, se on ehkä mahdollisesti näin. Toinen hyvä asia on tässä, että tuossa käytiin Veeran kanssa, käytiin lääkärissä ja lääkäri sanoi, että ei mitään lopetuspiikkiä. Hän laittaa sille vähän lääkettä ja tuossa se nyt nukkuu sohvalla ja tässä päivällä sitten on ollut oma äänekäs itsensä. Onni onnettomuudessa, että hän on nyt sitten tervehtynyt. Sain nyt muutaman vuoden lisää tässä, että ei tarvinnut sitten luopua. Mutta sanokaa mielipiteenä, mitä mieltä olisitte tämmöisestä ruoan historiasta olevaa sarjaa. Minä kertoisin just tosiaan näistä ja mistä esimerkiksi niin kun on tullut, vaikka mä aloittaisin näistä kastikkeista, mistä näin niin peruskastikkeet, se on bechamel, velute, morneen kastike, mistä ne on tullut, milloin ne on tullut ja näin poispäin. Sitten voisi mennä vähän pastan historiaan, mistä pasta on tullut ja näin poispäin. Voitaisiin tutkia vähän, että mitä suomalaisen ruoan historia on ja näin poispäin. Jos olisitte kiinnostuneet tämmöisestä sisällöstä, niin laittakaa sinne kommenttikenttään, koska tuossa olisi myös niin paljon materiaalia näistä näin. Mulla on tuolla taustalla noita hyviä kirjoja, mistä mä pystyn niistä ammentamaan. Sitten tietysti valtava tietopankki on toi internetti. Ei mitään. Hyvää lauantaiehtoita täältä ja katsotaan, huomenna aamulla pitäisi tulla yksi tämmöinen lyhyt, mutta sitäkin herkullisempi, joko aamupala, välipala, työpaikalla eväksi, iltapala, aika tuhti iltapala, mutta tulee kyllä jonkunnäköinen ruokavideo huomenna, että sen verran virittelen noin kuvausvehkeet sitten tuohon noin, niin kokkaillaan huomenna sitten. Mitä täältä hyvää lauantajalta ja morjesta.